Ja että nuoret jo tulikin vähän aikaisemmin Mitsubishin kasaamiseen, teippien irrottamiseen, papereiden poistamiseen ja sitä hommaa tekemään. Että on siis kasaamisvaihe nyt menossa. Ja mä rupeen tänään PT:tä valmistelemaan ja tuon sen montun päälle ja pääsin varmaan kokeilemaan sitä telinettä siinä sitten, miten se yksin onnistuu sen sisälle siirtyä, mahtuuko se ovesta sisään. Mutta käydään nyt vilkaisemmin tätä näyttää. Meillä on täällä tarran viljetyn proseduuri, jota saada tää tuohon noin nyt. Teippiehdotus, mutta toi spoileri vähän otti itteensä. Joo, siinä spoilerissa oli aika, kun se johtui siitä, että kun sinne spoilerin sisään oli kertynyt vettä, että sehän oli sellainen, että se vähän, kun siinä on niitä sellaisia selkeitä reikiä, niin tota... Mä löydetään mitään lastoja. No, tuut sä ehdottaa, kun tarraa saa, että tarraa tulee mukaan. Nytkö se on? Heti kun mä tulin paikalle. Joo. Töistä tulee vaimoni niin heti joutuu hommiin. Kaikki toimii. Mä olen semmonen, kato. Ei kerkeä sisälläkään. Mä olen äiti. Luota äitiin. Sanotaan, että luota pinkkiin, niin nyt voi sanoa, luota äitiin. Linda, nyt kun tää on tässä aluillaan, niin nyt sun ei välttämättä tarvii edes pitää sitä kiinni. Nyt kun ei. Siis kiinni. Sä sanot mulle, että pitää kiinni, ja sit sä sanot, että ei, kun mä oon päättyessä irti. Tää tuli nyt todistettua koko maailmalle tämä epäkohta. Ja mä olen täällä mummi, käsilaukku aina mukana, oli mikä hyvänsä tahtoisi. Mummi maailman käsilaukku. Kyllä. Mut niin äiti, mä veikkaan, että Hiilu ei kauheasti kiinnostaa, että onko se nyt seitiin vai pilon? Mua kiinnostaa, koska sen takia mä sen ostin sen tuotteen. Mut Miiru on kiva. No, mut kun musta olisi ollut kiva nähdä, että syökö se silakkaa. Se syö. Miiru saattaa kokeilla, onko tämä ihana pehmeitä tämä lakkavia. Niin. Rauno, mahtaisiko sulla olla mitään sellaisia niin pihtejä tavallaan? Kun saisi paperin reunasta, kun saisi täältä kiinni, niin Linna pystyisi sitä vetämään samalla. On. Meillä on pitkä varsi. Defan asento. Se oli sama kuin missä mä äsken olin. Mä olin vaan tuolta päin. Niin, se ei kuulu siitä. Päällikkö. Pää. No niin, nyt on yksi. Toi vielä tonne päin. Tämä vielä tänne päin. Tämä. Oi, mikä sieltä on? Toi tonne. Siinähän, eikö se ole siinä se päivä? Ja sitten siellä oli niitä. Saatko olla tossa kiinni? Mä en tiedä. Rauma, en mä vaan tiiä. Noin, nyt on. Saanko se ottaa kiinni tuohon? Joo, mutta siis kun tässä on nyt se, että tää nyt pitäisi jollain, kun tämähän oli nippusiteellä täällä niin kiinni. Niin oli. Ne nippusiteet on nyt. Monta sä tarttit? Kaksi taisi olla. Kaksi on niin lakkoa. Pääsin sinne, niin mä en paperi vielä tuolla. Paperi, nyt paperi. Sitten kun on päästä siihen, jos pitää ottaa kolme. Sitten onko lakkoa? Sitten jos ainoastaan silloin mä nähdään, jos on lääkäri, jos pää on irti. Niin, mä oon aina lapsuudessa, jos pää on irti, niin sitten saa tulla valittaa. Aina sitten pää irti. Mä oon oikein mies.
Onhan tää nyt ok, että tässähän nyt on liikkumavaraa tämän verran. Niin, tää on tässä ainakin niitä kankaita nyt. Tää ei paremmin valoa sitten. Miten nää on? Uskon, että sä olet tykkäsit hyvää, että sä olisit tehnyt tänne yhdeksi putsaamaan. Joo, ei se varmaan kauhean hauskaa ole. Mistä oli se kahteeriputs, se rostoputs? Sehän ei ole. Niin, se on niin. Niin laitoin sen mistä. Varovasti ja keitä. Nää on kivoja, nää tuplaa joko vanteet, kun yrittää katsoa lähti kummaa. Niin, tää on jopa pitäis saada. Nyt sulla on pääkäriäkin. Täällä on kaikki jotain hommaa tekemässä. Huomi, ei no, missä on noit popnit tai noita kiinni. Mun ei voima, sormien voima riitä.
Kato, kun täällä on roskaa, niin... Siellä nyt... oli koivulehtiä, niistä onkin tuli... Niitä tuli maalattu. Mä rupeen itse palautiseksi maalille, joka on just sanoo sulle. Niin, että älä sitten tuijota niin kovin. Tää näyttää kuvissa aivan äärettömän hyvän näköisen. Nimenomaan ei näy. No näyttää, mä oon kuvia jo ollut sinua vaikka kuinka paljon. Vielä yksi. Mä en löydä mun puhelintaa. Mä en löydä mun puhelintaa. Jarruttaako Harri? Sille ei palata.